No niin, täällä ollaan Ellenin lämminvesivarajaa tutkimassa, kun kulutus on 6 kilowattituntia päivässä, vaikka vettä ei käytä juuri ollenkaan. Ja pinta tuntuu ihan viileältä, mutta sitten tässä on tämmöinen klommo tässä pinnassa. Ja siinä varmaan ottaa kiinni toi ulkokuori siihen sisäkuoreihin. Eli se eristysteho häviää? Eristysteho häviää silloin, kun se yksi kohta ottaa kiinni, se johtaa sen tähän kuoreen. Eli se on koko ajan tuhlannut sähköä sen takia, että se eriste on painunut siellä. Pistetään ovi kiinni ja Malkus korjaa sen, että ne ei pääse vintin rapusta pois. No niin, sulla on tämmöinen välitila tässä ennen kylpyhuonetta, joka on varmaan kylmä talvella. Niin tässä oikeastaan meillä on tämmöinen smart plugi. Tuon kun laittaa pistolasia ja patterin väliin, niin pystytään siitä etänä käynnistää lämmitys, sammuttaa se lämmitys. Tai sitten siitä voi olla aikaohjelma, joka on käytössä silloin, kun sitä ei manuaalisesti ohjata.